No niin, näytetään tällä videolla nyt sitten, että miten Apple TV toimii. Eli miten saat iPadin kuvan peilattua langattomasti tommoselle, vaikka nyt tässä tapauksessa älytelkkarille. Apple TV voi olla kytkettynä myöskin vaikka sitten videotykkiin suoraan. Tässä tapauksessa Apple TV löytyy tuolta ihan telkkarin päältä, tommonen pikkunen musta purkki, ja molemmat laitteet pitäisi laittaa päälle. Tässä tapauksessa Apple TV on kytketty HDMI-piuhalla tonne telkkarin taakse, ja sen saa tästä kaukosäätimessä menee sitten toi Apple TV päälle sillä tavalla, että painetaan tätä reunimmaista nappia tässä. Eli play-nappia pitäisi painasta, joka löytyy tästä kohtaa. Apple TV:seen tuonne oikeaan yläreunaan tulee sitten tommonen valkoinen valopalama, joka kertoo, että se on päällä. Tässä tapauksessa telkkarista pitää vielä painaa OK, että saadaan toi koko näytölle sitten näkyviin. Eli tässä näkyy Apple TV nämä kaikki perusominaisuudet. Tämä laitehan on suunniteltu periaatteessa kotikäyttöön, mutta oppilaitoskäytössä käytetään pääsääntöisesti ihan tuon iOS-laitteiden, aika yleisesti iPadien näytön peilaamiseen langattomasti. Otetaan sitten iPad tuosta. Okei, tässä kohtaa meillä on ihan tämmönen perus iPad. Tää on vähän vanhempaa iPadia, mutta tässä on ihan sama käytös kuin vähän uudemmissakin. Miten se peilaaminen sitten käytännössä tapahtuu? Zoomaan pikkusen enemmän, että saadaan paremmin näkyviin tämä asia. iPadin alareunasta pitää sormella pikkusen hipaista, jolloin tuossa keskellä näkyy tommonen kohta kuin AirPlay, eli se peilaustoiminto käyttää tämmöistä Applen AirPlay-toimintoa. Siitä painetaan, ylimpänä näkyy nyt iPad ja tuolla ruksi, että tiedetään, että se on selkeästi, tämä näyttö käyttää tällä hetkellä iPadia. Ja täältä PKK langattomia verkkoja kun käytetään, niin täällä näkyy oikeastaan koko PKK:n kaikki Apple TVt, mitä täällä on olemassa. Meidän pitäisi löytää sitten tässä kyseessä luokassa käytössä oleva iPad. Ja tietohallinta kun tai siis Apple TV, nyt puhuin jostain muusta. Ja tietohallinta kun nimeää laitteet, niin ne merkataan sillä tavalla, että oppilaitoksen lyhenne alkuun, jonka jälkeen lyhenne sitten sitä paikasta, missä ollaan. Eli AMO-JPO tarkoittaa Pohjois-Karjalan ammattipisto Joensuun palvelut Otsola ja ollaan H-talossa. Luokka on 207, jolloin klikataan sitten täältä Apple TV ja rullataan pikkusen alaspäin ja klikataan tuosta peilaus päälle. Ja tässä kohtaa voidaan sitten huomata, kun kurkataan tuonne Apple tai tuonne oikealle telkkarille, että kyseinen kuva on nyt päätynyt sitten tuohon telkkarille ja voidaan sitä käyttää sitten sillä tavalla, että klikataan vaan tuosta, klikataan uudestaan näytöstä, jolloin sitten pystytään näyttämään haluamiamme sisältöjä langattomasti tuonne telkkarille. Eli tässä samaan aikaan käytän tätä iPadia ja se siirtyy sitten langattomasti tuo kuva tuonne näytölle. Ja tässä liikkuu samaan aikaan sekä kuva että myöskin ääni tarvittaessa. Jos haittaisi vaikka YouTubesta jotain sisältöä, niin Tervetuloa viikonloppunäyttelyyn. Hyödynnä Hyundai i30 Classic ja i40 Classic Eli tässä tapauksessa tämä sisältö tulee iPadin kautta tuolla telkkarille.
Sitten vielä se, että mitenkä tästä päästään sitten pinteestä pois. Eli kurkistetaan taas sinne itse iPadille, laitteelle. Sipastaa alareunaa täältä. Tässä kohtaa nyt näkyykin, ei luekaan AirPlay tossa alhaalla. Nyt näkyy vähän heikosti, mutta tästä kohtaa klikkaamalla nyt pystytään valita sitten se kuvalähde. Eli minne se kuva menee. Ja klikataan tuo ylimpänä oleva iPad, jolloin se lopettaa sitten sen kuvan näyttämisen tuolla telkkarilla. Eli siellä nyt on taas tuo sama näkymä, mikä oli tuossa aikaisemminkin. Ja normaalit toiminnot sitten, että mitenkä Apple TV sammutetaan ja mitenkä televisio sammutetaan. Apple TV menee kiinni sillä tavalla, että tuosta kaukosäätimestä painetaan play-nappia samasta mistä se meni päälle, niin painetaankin se sitten pohjaan, jolloin se laite sulkeutuu ja luonnollisesti telkkari sammutetaan ihan television kaukosäätimestä.